pallo jää vielä elämään sinne. Markkivuo pääsee lataamaan oikealla jalalla ja oi mikä torjunta Jan Aleksandru, mutta Janne Filonilta mainio torjunta, kun Markkivuo pääsee laukomaan ja vai... Mikael Almeen. Omadon Sar olisi ollut paitsi, jossa Roger Torres ei ole, ja hän nousee boksiin pallon kanssa. Vasurin sijoitus takanurkkoa Koonen Filion. Ja Tuomas Ollila spurttaa takaisin omalle tontilleen vasemmaksi pakiksi. Pastoriisa oli lähellä paitsiota, mutta ei ole, kun lippu ei nouse. Pastoriisa edelleen lähtee laukomaan ja Filion torjuu. Pinha on vastassa ja näin tulee sitten hakaa ja hyvä veto ja to... Mielestäni Filionkin sai vähän. Kyllä saa vähän. Ottaa Agirin mukaan ja Agiri lähtee virittämään ja sen. Jälleen tullaan. Selman kääntää sinne maaliedustajalle. Nyt on Korsenilla paikka. Ja sen mukaan. Tässä pääsee itsekin aivan erilaiseen fiilikseen. Loistavaa torjunta. Ja siinä Oijalla pelaakin sitten keskityksen ja erinomainen torjunta. Sieltä tulee Janne Filionilta edelleenkin tuppla torjunta. Erinomainen oli. Matias Ojalainen keskitys, Oulun oma poika, palaa ensimmäistä kertaa 10 vuoteen. Mosalla on tilaa ja Mosa laukoo. Filion torjuu eteensä, Filion torjuu uudestaan, mutta kolmas kerta ei mene. Kulman jälkeen heti tilaa. Ja sieltä sitten puolestaan, niin Filion ottaa. 44 minuuttia täytyy tästä suora yritys lähtee ja kyllä... AC Oulu vahvuuteen loppukauden... Lainasopimuksella nyt katsotaan Alainen Pelin lau. Ahadi tulee Nurmelasta ohi. Nyt on hyvä näköinen hyökkäys puolestaan IFK:lla. Ahadi maalin eteen. Filion. Koskelan kimppuun Udo. Udo riittää. Ei ole rikettä tuossa. Udo vastaa Filion ja Filion ottaa tärkeän torjunnan. Upea vastaan. Ja Koskelalta nyt rohkea avaus ja siinä luolua paikka. Mennään taas toiseen päähän. Isakson oli mielestäni ehtinyt jo paitsioon, eli lippu ei kuitenkaan nouse. Virralta hyvä syöttö siihen takaviistoon. Klinga vasemmalla jalalla lähtee linjan taakse ja sinne painaa Sumusalo. Sumusalo laukoo, mutta Filion torjuu nyt. Saarina pallon sekä Interinä poikia kun näin selvan. Korvat hyökkää Joona Vetelin johdolla, joka löytää loistavasti siinä Eetu Mömmönä. Lähtee viimeistelemään ja kyllä. Boksin sisällä lähtee ajamaan keskustaan, pääsee hakemaan siitä ratkaisua. Saapuu eilen Lahteen ja matkaa täältä sitten suoraan. Ongelmia nyt puolestaan Cesiri saa jalan vapaaksi ja häneltä laukaus. Lopun pääsessä Lanovicen sijaan luovuttaa pallon oli Sanjalle. Vetopaikka Jairille, Jairilta hyvä laukaus. Tulla matala keskitys maalille. Kakkospallo on, siihen tulee Eetu Mömmö, joka laukoi hänellä. Ehtiikö tähän ennen päätyä? Kyllä ehtii keskitys. Ei painamaan eteenpäin. Siinä on Jokelainen puolustamassa, mutta Hinklaver tulee edelleen maalin eteen. Kamara, mutta nyt ikään pisin ole. Katsotaan, mitä tapahtuu. Laineen pallo ilmassa. Hyvin pilkulla Luide Lukas. Filio, loistava tor. Keskitys, että päätyy Nasirulle. Nasir ottaa hyvin ja haltuun. Sieltä lähtee sitten aika hyvä otto Ollikaisen laukaus suoraan vastaan. Tuomari Jouni Lemettinen ja Samu Koskinen ja nyt joutuu Jan Filion. Luoloa. Sitten Veteli lähtee loukkomaan. Se on vaarallinen kuti varsinkin märällä kentällä kun se pomppaa. Ikönen hyökkää sitten hakata tulossa. Rogerson vielä lähtee ostamalla ukkoon. Filion torjuu vasemmalta. Kääntää sinne maalin eteen ja nyt on paikka tulossa, mutta Filionilta. Vaikka tulee olemaan, nyt tulee sitten upea nosto. Kunnevucen Ovechon läpi on yksin läpi, mutta hienosti tulee vasta. Lii tökkää siihen Kamaralle. Kamara saa jalkansa vapaaksi laukausi. Pärjo keskitys, se tulee keskustaan, Udo jatkaa ja siitä onnistuu Filion. Ja piristäneen tässä vielä tilanne uudestaan. Dani Pärjo keskittää tuosta, Udo saa jalkansa eteen ja Filion upea. Boksin sisälle Arttu Heinonen pääsee kääntymään laukaus, Filion torjuu irtopallo vielä. Haastamaan ja kaventaa keskelle ja pelaa pallon sinne taustalle, loistaa paikka. Lähtee keskitys ja se tulee jotenkin. Aapo Mäenpää keskittää, sitten tehee, lähtee siitä. Tarjo Vasurin keskitys, se tuo pallon se Chukwun päähän ja pusku suorataan vaihtoehtoa. Pitkä käytetään, Filion nyrkkeinen väliin. Se menee pari. Larsson siinä ohitetaan, sitten tekee 2-3 Oulun pelaajaa ja sitten nää pelataan Smithille. Filion tulee mainin. Menkää pojat, tämän jälkeen vetää pitkän, sinne sääntää Bosniak.
pääsee kuitenkin läpi Outo, koska siellä on suhteellisen paljon tilaa. Rutsit tulee peittämään keskitys, kuitenkin tulee luukulle. Joi. Edelleen paine pysyy, kun Virta keskittää. Taustalta kuitenkin. Jätä Vaaraseen kolma pakko. Pelaa korkeana linjan taakse, siellä kuitenkin Filioon. Hieman. Ja tää lähtee keskitys Filoon nyrkki. Aukio ja lähtee ampumaan jopa. Luodaan keskitys, Filioon liikkuu palloja ja Pasenen. Laitaan Karjo. Sillä tekee taustajuoksua. Karjo nostaa keskustaan ja se tulee Jan Filionin ulottuville. Filion nappaa pallon. Jokaman kautta Laineelle. Laine pelaa sen linjan taakse, mutta pallo leijailee Filionille asti. Turjanen vasuri nosto boksiin. Brown on siellä, Filion ja sitten Torres. Hakee vasuria vapaaksi, nosto linjan taakse. Ollila nousee sinne, Filion pääsee kuitenkin palloon. Se lipsahtaa vielä. Pääsi siellä. Säännölliset veikkaus. Järkeen vastaan Nurmela. Keskitys lähtee suoraan Filionille. Pallon takaisin Hakalle, tämän jälkeen Loenilta. Hakee sieltä taka-alueelta. Jokelainen suoraan pallo Siiralle ja Siira lähtee kokeilemaan kaukaa. Filionilta hyvä nopea avaus. Ohitte. Mutta syöttö ei tavoita Busenovicia. Rucci pelaa pallon Filionille asti. Kallinen yksi minuuttia takana. Kauko lähestyy hiljalleen, joten Lukas Veriškillä ja... Filionin avaus, Saleja tavoitellaan, Sale vastaan Miettunen kyllä. Rafinha on saatu parsittua ja Filion lähettää pallon sinne ylös. IFK:n alueelle. Alanko. Pääsee palloon. Sitten lähtee pitkä avaus kohti Faren Sadatia. Joka onnistuu kääntämään vissa. Eli yhdessä sellaisessa maalinteossa on onnistunut ainoastaan Ilveksen Eetu Mömmö. Hän teki molemmat osumat kauden avauskierroksella. Sitten juoksupaikka Selmanilla jälleen hyvin pelottiin. Se tuleekin, mutta meni liian pitkälle. Ruutsi vastaan Olisania. Olisania pystyy liippaamaan alaspäin. On para pudotus omaa maalia, tai omaa maalin vahtia kohti. Palloa pystyy, niin ollaan valitti Hakio Paaralle tähän mennessä. Nyt muodostaan siellä... Reinonen eteenpäin. Udo. Filion. Peltolan ylemmäs omaa laitaansa. Pelataan ihan Filionille saakka. Kikko kääntö ja pallo suoraan IFK hyökkääjälle ja sitten joutuu. Radetski ristää pallon ja nyt tulee IFK 4-4 vastaan, mutta vähän liian keskialueella. Ja nyt vähän samantyyppinen tilanne sitten oman näkemykseni mukaan, siellä nyt ei vaihtoja. Mutta syöttöjen laatu oli heikko, kuten Aapo Mäenpää meille talkuhaastattelussa totesi. Jair nostaa pystyyn, Riku Riski polkaisee pallon perä. Olleva pysty pallo, Rafinha ja Sar vastakkain. Filion tulee oikea-aikaisesti vastaan ja hoitaa pallon ilmeisesti.